sielu, sydän ja kyynelet, et niitä surra saa. Vaikka luotas joudun taas lähtemään, se aina satuttaa. Kiuruveden torstaissa on valittu seniorisarjan voittajat ja miesten sarjan voittaja Pete Nikulainen on tässä vieressä. Oikein paljon onnea. Kiitos paljon. Mitkäs on tunnelmat, tämä vanha tuttu urheilupiirin kysymys? Huojentuneet, väsynyt, mutta onnellinen. Minkälainen kisamatka on kaikkinensa ollut? Tämä on ollut semmoinen mielenkiintoinen matka. Tämähän oli itse asiassa kolmas kerta, kun tähän osallistuin. Ja tämä oli ehkä kaikista haastavin. Mikäs siitä teki haastavamman tällä kertaa? No, mulla on semmoinen pieni ongelma, että mun tuon muistin kanssa vähän yhden tapaturman takia vähän hankaluuksia saada noin sanat pysymään mielessä. Mutta nyt mä oon niitä monta kuukautta tässä yrittänyt painaa mieleen ja kiitos taivaan isälle, ne jäi mieleen. Minkälaisen ympäristön Kiuruvesi kilpailijoille tarjoaa? Onko tämä löytänyt oikean paikkansa? No tämähän on ihan siis vuoden kohokohta. Tätä ottaa kuin lehmälaitumalle pääsyä, että täällä on jotenkin niin uskomaton tämä tunnelma ja yleisö ja upea orkesteri. Ja tämä on kokemuksena niin hieno, että kyllä voin suositella kaikille, jotka eivät täällä vielä olleet, ihan vaikka tulla muuten käymään tai sitten kilpailemaan, voin suositella. Isoon telttaan mahtuu paljon tunnelmaa, on erilaisia konsertteja, on kilpailuja, että siellä varmasti jokaiselle jokaista hetkeä riittää. Kyllä, se on nimenomaan se, kun ihmisiä on paljon, niin sehän sen tunnelman tuo. Ja sitten mikä on hirmu mukavaa, niin osa kilpailijoista alkaa olla jo tuttuja, samassa kilpailussa ollaan oltu ja ja ihan mahtavat oli pieni fanijoukkokin mukana jopa täällä. Se antaa sitä boostia. Mikä oli kimmoke tämän vuoden osalta lähteä mukaan hakemaan, että jos vielä kerran kokeillaan? No kyllä siitä saa vaimokultaa kiittää. Tämä oli tosiaan kolmas kerta. Ensimmäisellä kerralla tulin toiseksi ja toisella kerralla kolmanneksi, niin vaimo tuumasi siihen, että niin laskee kuin lehmä häntä. Niin se antoi vähän semmoista vielä yritystä ja innostusta, että näytetäänhän nyt vielä, että koitetaan ainakin. Sanon mukaan kolmas kerta toden sanoin, niin se kävi nyt toteen. No nyt se kävi kyllä toteen, kyllä. Mitenkäs kesä etenee tästä eteenpäin? No me vaimon kanssa pyöritetään tanssilavaa tuolla Hirvensalmella. Meillä on lauantaina tanssit siellä ja ei tässä hirveästi ehdi laakereilla lepäilemään eikä lomailemaan vielä, mutta meillä on parit tanssit siellä ja sitten on pienen loman aika. Miten se on tanssikesä teillä päin näkynyt? Onko väki pikkuhiljaa palaamassa lavoille? No, tämä on ollut pikkasen haastava tämä heinäkuu, kun on vettä tullut tuolta taivaalta, niin kyllä se on näkynyt yleisön määrässä, mutta kyllä ne uskollisimmat tulee sinne, oli se keli minkälainen tahansa. Ja sielläkin on tosi kiva se tunnelma ja se on meillä semmoinen ajatus, että pidetään vähän yllä tätä tanssilavakulttuuria, että ei me odotetakaan, että se mikään kultakaivos on, mutta tämmöinen tanssilavakulttuurin ylläpitäminen on se meidän juttu. Kyllähän niitäkin tekijöitä tarvitaan, että tämä arvokas kulttuuri ei häviä ihan kokonaan ja hyvä, että te olette yksi peruspilareista, joka tuota työtä tekee. Kiva kuulla, kiitos. Ei muuta kuin onnittelut tästä ja nyt vaan nauttimaan voiton tuomasta tunnelmasta. Kiitos oikein paljon. Kiitos Kiuruvesi.